Moikka! Tällä videolla teipataan ja tosiaan tämän viime arvonnan voittaja eli Jasper on tulossa kavereiden kanssa kohta tänne ja teipataan sen auton sisustan osat eli nämä paneelit ja tosiaan tuolla tommosella glitter mustalla vai mikä toi on väriltään, niin sillä teipataan miltä on toi Breviksen katto esimerkiksi ja Breviksen sisusta on teipattu, mutta samaa teippiä käytetään ja katsotaan, ottaa settiä, että minkälainen se on ennen teippausta ja sitten siitä itse teippausvaiheesta ja sitten katsotaan minkälainen on lopputulos ja ei se kummasempaa, jatketaan. Laitettiin tosiaan auto-omistaja kanssa itse teippaamaan. Miltä on vaikuttanut nyt ensimmäinen kerta? Tai oliko tämä eka kerta sulle? Joo, tämä on ihan eka kerta. Hyvät näyttää. Hyvällä näyttää. Ja tuli, tosiaan Jere tuli kans jeesaamaan tänne, niin saadaan nopeammin yhdessä. Nyt on yhteisvoimin kaikki nämä paneelit teipattu. Hyvin onnistu kaikilta. Seuraavaksi isketään ne autoa kiinni. Nyt on tosiaan Bemarin sisustan osat teipattu. Aikaa meni about 3-4 tuntia. Eli purettiin, putsattiin, teipattiin ja kasattiin. Niin ei se kovin kauaa vie siinä mielessä aikaa. Totta kai yksi kun tekee, menee vähän pidempään. Nyt mulla oli Jere apuna, kiitos siitä. Ja sitten itse auton omistaja ja kaverit niin auttoi myös siinä hommassa. Ja hyvin luonnistui niiltä. Ja oli tosi mukavaa porukkaa ja varmasti törmätään jatkossakin kumminkin täältä samoilta paikoilta, ollaan kotoisin. Me törmätään taas ensi videossa ja se oli tällä kertaa tällaista ja katsotaan mitä ensi kertaa tulee. Niin pysy messissä, laita kanava tilaukseen ja sitten oot ajan tasalla videoiden suhteen. Kiitos vielä erityisen paljon kaikille, teitä yli 5000 tähän alle puolen vuoden sisään, mikä on mun mielestä aika iso määrä. Ja kiitos kaikille, ketkä olette jaksaneet seurailla ja kaikille uusille seuraajille. Ja toivottavasti mielenkiinto pysyy myös jatkossa. Ja ei sen ihmeempää. Näillä jatketaan ja se on tältä kertaa moi.